siitä ihan, ei siinä oo mitään. Tuu nyt sinä tonne. Vaat alla päälle ja tuut. Käännät avaimesta. Paina jarruja ja käännät avaimesta, se lähtee käymään. Avaimesta käymään. Vedä jarrua, niin se lähtee. Käsijarru. Niin, tai vaihde, se ei oo takana peellä. En mä uskalla. Marianne tulee sun kanssa vähän räppää. En mä osaa mitään räppäillä. No se tulee jo. Se tulee jo. Tähän me itse löydetään kesällä. Joudutaan vissiin ostaa itsellekin mönkää. Niin joo. Popi! Popi tänne! Popi! Bobi! Hyvä, hyvä. Nyt Paula innostuu. Tulee ihan nätisti, kun ajat ihan hiljaa tästä, niin se tulee ihan nätisti. Ja käy kääntää siinä mäen päällä. Käy siellä kääntää se. Oliks nyt tarpeeksi räppäilty? Ei. Tästä Ei todellakaan mene. Markun kanssa en mä Äiti painu kaasua niin paljon, niin tuon laatikon vettä. Hadi! Mähän sanoin sulle, että se menee.
Sitähän mä sanoin sulle. Ekalla meni ihan vittu tankoa asti. Vuotaako jos? Niin, vai onko siellä ilmaa jarrujärjestelmässä? Ootko ajanut alas? No. Ei mä sain sen kääntymään. En mä mene tosta. Ihan hiljaa meet. En mä uskalla. No ei se mene miksikään. Mene. Ihan hiljaa. Pidät jarrua koko ajan vähäsen. Mene. Nyt sä ajat. No ajat tosta alas nyt. No ajan nyt. Ajat nyt. Ihan hissuksen jarrua pidät koko ajan. No. Mä tuun perässä. Mene. Jarru vaan. Mene nytte. Mene vaan. Se menee ihan hyvin. Älä kaasua enää pistä. Jarrulla vaan. Nyt löysäät jarrua vaan. Hiljalleen. Pidät jarrua vähän koko ajan. Nojaat vähän taaksepäin. Menee ihan hyvin. Ihan hiljaa. Just noin. Me pois Sepi siitä, Paula ajaa ylöskin. Ihan hiljaa! Tuut ihan hiljaa! Kaasua vaan nytte! Kaasua nytte! Anna! Kaasua vaan tasainen kaasu! Joo! Ei, älä tänne kun ajat. Ei kun ihan tasainen kaasua menee ihan kun menet ihan tasakaasua, niin menee. Mä työnnän sen. Joo! Ihan hissukseen ajat nytte! Ei se oo paha edes tää! No hei, toi on paljon jyrkkä. En mä uskalla tulla tästä. Nyt vaan kaasua vähän lisää. No oliko paha?